laskemaan huoneella katsomaan. Pojat nukkuu vielä. Katsotaan, onko vähän kroksi mies vielä herännyt. Tässä erottuu 80 metrin miehet. Ainoat 80 miehet nukkuu täällä vielä ja muuta jossain menossa. Ei kärki alhaalla ja pyrkikää semmoseen. Ei kärki poskeli ja siinä kontrolli. Sopranin 67 likke. Aika ajoissa 28 sekuntistin tuo posti. Niin en pystynyt liikkeemään, kun oli 67. Siitä lähtee Jere verkkoheitto. Boom! Boom! Missä siellä on verkko? Meidän Jussi. Täällä rupeaa valmistautuminen olemaan käynnissä. Aku teippailee itseään. Topi ottaa rennosti. Pojat pelaa pokeria. Emil syö. 16 €. Black Angus Brisket Burger. On aika hyvä, mutta olisi voinut vähän isompi olla kyllä tuolla rahahinnalla. Kukas siellä huutaa puhelimessa? Vähän motivaatio. Rebellyäriksi. Vähän motivaatio ennen kilpailua. Nee. Aku kattoo tuolla Jantseläisni heittovideoita ja Topi kattoo vähän Rebelverksi. Katsotaan kumpi on parempi motivaation lähde. Aku hakee omasta videosta vähän motivaatiokissoa. Jees. Tässä Rensetin 68 Aki oli kahtomassa. Tästä oli niinku tatsi. Sitten tuli niinku... Sitten rupes kulkemaan taas ulos. Turussa. Paljonko tänään Tanelilla lentää? 70 metriä voi. Okei. Entäs sitten Aku Parkinen täällä? Jos lentää yli 80, niin lähteekö paija ja housut pois? Toinen lähtee. Tänään Pihtiputaalla myös Eetu Jalonen on haastettu jonkinlaiseen kilpailuun. Millaiset odotukset Eetu Jalolta tähän kilpailuun on? Ei mitään. En tiedä mitä kisaa on. En oikein osaa sanoa. Kylmät väreet. Tää voisitte katkaista siihen videolle niinku about joku 2 minuuttia sitten. Mitähän muuta on tulossa pelaa beatsiä? Kyllä mä selsin. Jere piti... Jätkät! Come on! Noniin Aku, come on!
karnevaalien voittaja on Topi Parviainen, Tuovan urheilija tuloksella 7,68. 500 euroa ja Topi saa kiinnityksen nimensä tuohon Paitamperin 1977 suunnittelemaan kiertopalkintoon maailman nama. Ohjausnavan kohdalla 2 keihästä pystyssä, joista toinen on vetänyt pidemmälle. Maapallo kuvaa kansainvälisyyttä ja keihään urheilussa toinen on aina toista parempi. No niin, lähdetään tämmöisellä helpolla kysymyksellä, että kuka oli sun lapsuuden urheilija-idoli? Mistä sanasta? Harri Kilvesinen. Olen tavannut myös Tapani Kilvesinen, eli Harri isä, eli hiihti täsmälleen samassa asennossa. Äävinnossa, siitä se jäi niin mieleen. Tapani oli kova hirveän hiihtäjä. Olen niitä idoleita nyt vaikka luetellaan 200 ihmistä. Mä oon nyt Harri kuitenkin. Samoin kysymys sinne. No, kyllä mä varmaan sanoisin, että mulla on Tero ollut ja Antti. Silloin nuorempana tuli paljon katseltua, kun lenskeppi pitkälle ja tuli menestystä Suomelle. Joo, kyllä mäkin sanoisin tähän, että Tero, että itselle oli ainakin aika hieno, mä olin 6-vuotias silloin, kun Tero osakassa voitti, niin se oli itselle tosi semmoinen mieleenpainuva hetki ja sellainen niin kuin jonkunnäköinen kipinä sitten, että haluaa itsekin tähdätä. Joo, mullakin aika monta yleisurheilulajia tullut testattua nuorempana, että tein moniottelua ja 3 luokkaa aika monipuolisesti, niin ehkä jos keistä heittäisi niin jotain niistä, mutta jos ei yleisurheilulajia, niin mä olisin jalkapalloa halunnut pelata kyllä. Et se on ollut aina sellainen, että olisin halunnut alkaa harrastaa, mutta se on sitten taas niin aikaa vievä, että en ole koskaan päässyt sitä testaamaan. Me oltiin eilen ollut poikien kanssa aika pitkään pelaamassa, niin voitte sanoa, että olisiko niitä mitään mahista mulla. Sieltä kuuluu. Ja sitten ehkä semmoista, että koittaa vähän sytyttää itteensä silleen, että nyt vähän puhisee, että nyt niin lähtee oikeesti. Siinä kun saa olla vaan tarkkana, että se ei mene niin ihan yli, että sitten kärsii siinä vähän heittelyssä välillä. No semmonen, itse ainakin mietin koko ajan, että tietysti tekniikka on mielessä koko ajan, että varsinkin jos tulee huonot ekat kierrokset, niin sitten rupeaa miettimään sitä, että miten se menikään. Että sit kun on tekniikka kunnossa, niin vaan miettii sitä raivoa, että pakko saada lisää. Että jos heität hyvällä tekniikalla, mutta se ei lennäkään, kyllä se jostain sit jää uupumaan. Että yleensä saa siitä asenteesta, että pitää saada raivoa siihen heittää. Mä oon hyvin vahvasti aina noin isoihin isoihin pyrkimys ja negatiivisuuden kautta. Mä oon semmoinen hyvin sisäänsyttyvä ja kaikki tunteet pitävä ihminen. Semmoinen sisäinen aggressio näyttämättä tunteita ulospäin, johon keskitytään monta viikkoa ennen kilpailua ja sitten yrität siinä oikeassa hetkessä kaivaa ne kaikki maailman suurimmat negatiiviset ja itselle mullaaminen ja kaikki siihen peliin ja sitä kautta saa sellainen tunteiden raivo pintaan. Ja sitten kun se raivo saa pintaan, niin silloin tietenkin, että se on jonkinlainen pieni mahdollisuus. Sen jälkeen vielä pistää kaasua lisää vaan, että nyt mä oon vielä surkeampi ihminen ja hakee sitä koko ajan sitä negatiivisuuden kautta. On monesti onnistunut, mutta sitten kun se joku keskityy ajatella positiivisesti, niin sitten se ei oikein toimii. Koska täällä on vielä negatiivista. Semmoinen sisäinen raivo ja sen hallitseminen. No niin. Tultiin Emilin kanssa pistämään vielä coacheina mimmarit koululaisten todistuksiin ja siltä osin yksi homma taas paketti. Hommat tehty pikkuhiljaa. Kyllä. Vielä huomenna leirikisat. Se on siinä. Sitten lähdetään reenille. Let's go. Let's go.